Ja oikein hyvää päivää, arvoisat ja rakkaat katselijat siellä ruutujen toisilla puolilla. Minun nimeni on Markka ja tästä se lähtee vihdoin ja viimein. The Last of Usin tarinan lisäosa Left Behindin pelailu. Tätä on odotettu kuin kuuta nousevaa siitä asti, kuin pelasin The Last of Usin ekaa kertaa läpitte. Tai eiköhän aloiteta, mutta ei aloiteta vielä, koska tuossa lukee pelaa sivujuoni, joka tapahtuu samanaikaisesti The Last of Us-pelin päätarinan kanssa. Kuinka niin samanaikaisesti? Eikö sitä pitänyt olla ennen The Last of Usin tapahtumia? Mutta ihan sama, ehkä se selviää vielä. Mutta ei kun aloitetaan vaan tästä ennemmittä puheitta. Ei pidetä semmoista saarnaa tässä, kun miten se Last of Usin pelailu ekassa videossa. Olkaa nähdä opastusviestejä läpipelun aikana. Tunnen ohjaimet, kyllä. Ai, selviytyjä. Hei. No totta, Mooses, mä otan selviytyjä sitten. Cool. Mä en tiedäkään, heti pääsee selviytyjä pelaa. Mä oon mulla on itseasiassa mun toinen... Aha. Eihän tässä nyt ei puhua, kun tulee ilmoituksia. Niin mulla on toi The Last of Us toinen läpipelukerta menossa. Mä oon ihan jossain viimeisessä kentässä, niin pelasin selviytyjällä, niin onhan se aika niin kuin erilainen kokemus, kun ei ole sitä superkuuloa näköaistia. Et ehkä se on mun mielestä ehkä parempi peli ilman sitä. Hei, oliko pikkasen nopea lataus? Lataus. Fireflies? Get down! Oh. What the fuck are these guys? Voi eli kun olet rohkea tyttö. Think we're safe. Joel? Shit. Joel, you're... Oh, get up. You gotta tell me what to do. Come on. You gotta get up. Joel? No. I know. It was kind of awesome. You're not gonna kill me, are you? I haven't seen you, and I don't even know how long. 45 days? Well, 46, technically. Wanna know what I've been up to? All this time, I thought you were dead. Yeah. Here. No way. Still no roommate? I had to sleep under Liz for 3 years, and you know how bad that girl smelled. You're a firefly. You still have it up. What? What are you doing? I'm making sure I don't get caught with a firefly in my room. Relax. There are no soldiers on the entire floor. Here, congrats. Hey. Are we cool? Are we cool? I disappeared and you're mad. And I owe you an explanation. Let's get out of here and I'll tell you all about it. It's almost morning. And I have military drills. You know, where we learn how to kill fireflies.
Put some pants on and let's go. I'm so dumb. Well, come on. When have we ever gotten into trouble? Milloinpa? Shit. Come on, give me something. Fuck! Oh, here we go. Mitä on uutta? Okay. Cool. I'll put you on your side. I have some time. I'll find something to stitch you up, okay? Callus, keep an eye on him. I'll be back in a flash. Promise. Mielenkiintoista. Täh? Ai jaa. Wow. Ai jaa. Okei, siistii. Joo. Mä mietinkin, että mitä hemmettiä niille tapahtui siinä syksyn ja talven aikana. Hei, tää on ihan sikamakeet. No se vähän selittää sen, että miksi selitettiin, että siinä alussa, että tapahtuu samaan aikaan pääjuonen kanssa. Hei, tää on tosi siisti. Ah, Eli, olen kaivannut sinua. Paras pelihahmo, mitä on? Ja tästä alkaa hirmuinen luuttiminen sitten. Ah, katsos, olinpas ovella. Se varmaan kaikki muutkin on löytänyt. Mistä tuli taskulamppu? Noni, hyvä. Vielä on kontrollit jotenkuten muistissa. Haa. Tässä samalla kun pyöriskelen ympäriinsä, niin voisin kertoa tapahtumia. No ei tässä ole oikein mitään tapahtunut, paitsi että eilen... Tai no siis minähän olen tuolla lukiossa, opiskelen oikein ahkerasti. Not. Mutta siis oli eilen nuo vanhojen tanssit, niin siellä kävin tanssattelemassa oikein kivasti. Ja sitten olin tuolla, käytiin Amarillossa syömässä sen jälkeen ja jatkoin sitten jossain. Aha, heti klikkaa. Klikkareita, klikettäjä, mitä liian. Jatkoilla jossain ihme majassa metsän keskellä. Kyllä. Onpas hieno villapaita. UEC. Niin me ollaan siellä. Siellä samassa, mikä se oli? Olikohan se Coloradossa vai mikähän se oli? Jos mikäli muistatte sen jonkun yliopistopaikan, missä oli joku futisjengi, minkä maskotti oli just toi vuohi, niin sitten joilla vaan Go Big Horns tai jotain. Golfiskits, okei. Okay. Ne mua etsimässä vai? Paitsi et se ei oo kyllä kuun takana. Tässä on kyllä paljon enemmän, että... No. Paljon enemmän tämmösiä julisteita täällä. Tauluja. No, ehkäpä sen takia, koska tämä on ostoskeskus. Mitähän täältä löytyy, ei varmaan mitään kylläkään, mutta... Ois kyllä tuolla alakerran voinut käydä tsekkaa ihan kokonaan ennen kuin mä ylös. Tän mä sitten kumpaan reittiin, että pitää mennä. Klik. Weston's Pharmacy. That sounds promising. Eli ylös, pitää mennä. Mut mä haluaisin käydä eka kattoo tuon alakerran. Että mä vaan missään mitään. Hei, voinko mä kattoo repusta? Artefaktit. Hei, joo!
harvittaa kyllä suuresti, kun mä en näitä teille näyttänyt silloin, kun tein videoita. Eli tää niinku löytyy... No täältä löytyy vaikka mitä. Täältä löytyy... Nää tän Elien vitsikirjat. Toinen vitsikirja. Kolmas vitsikirja, mä muistankaan, että on näin paljon sitä Railin riipus. Nää olisi voinut katsoa silloin ihan päätarinassakin. Sitten täällä on tää Samin robotti. Aika söpöä. Sitten täällä on tää... No itse asiassa... Niin, tämmönen kasettisoitin. Siitä Last of Usin päätarinassa ei tätä näkynyt, mutta sarjakuvassa näkyy. Viesti ääriltä, tää on ehkä kaikkea siistiä juttu. Mähän voisin tämän lukea vaikka teille nyt oikein tässä kivasti ääneen. Eli, kerron sinulle salaisuuden, en pidä lapsista ja vihaa vauvoja, mutta silti kun katsoo sinua, olen aivan myyty. Et ole vielä edes päivän vanha ja sinun pitelemisesi on upein asia, jonka olen elämässäni kokenut. Elämässäni, joka on päättyvässä pian. Ja minulla on taas räkää kurkussa vaihteeksi. Marlene huolehtii sinusta, en luota keneenkään tässä maailmassa niin kuin hänen. Kun oikea aika koittaa, hän kertoo sinulle minusta. Älä tee hänen elämänsä kovin hankalaksi. Yritä olla vähemmän itsepäinen kuin minä. En aio valehdella tämän maailman sekaisin. Elämä ei ole helppoa. Muista kuitenkin aina, että... Elämä on elämisen arvoista, kyllä. Etsi itsellesi tarkoitus ja taistele sen puolesta. Sinussa on paljon voimaa. Tiedä, että sinusta tulee juuri sellainen kuin pitääkin. Rakkaudella ikuisesti äitisi Anna. Tee minusta ylpeä eli... Ei, katsotaan vielä näitä. Täällä on tämä stiletti ja Jolia Sarahin valokuva. Kyllä, ja sitten voimmekin jatkaa matkaa. Mutta aika alakerta. Joo, kello on... No, kello on nyt 12 minuuttia vaille, että... Noin ehkä puoli tuntia sitten heräsi, että sori, jos kuulostaa vähän väsyneeltä, mutta... Mä nyt halusin saada tehtyä nämä videot teille sinne YouTubeen ja itsekin pelailla... Tietenkin, kun tätä on odotettu niinku puoli vuotta enemmänkin. Koska siis, mä en tiedä, onko teistä kuinka moni katsoi sitä mun edellistä videoa, mutta siihen mä selitin, että kun me ollaan menossa lomareissulle hiihtolomaksi, ja me lähdetään just tänään. Tänään alkoi hiihtoloma. Tänään lähdetään viikossa lomareissulle, niin mä en tietenkään pysty pelailla siellä sitten ja tehdä videoita. Turhaa tuli alas. Niin, hienoa lunta. Niin, mä luulin, että mä en ehtis pelailla ennen kuin mä lähetään, mutta nyt tässä kävikin ilmi, että emme lähetäkään heti aamusta, niin nyt tässä on hyvin aikaa pelailla Left Behindia ja juoda kokista tässä samalla. Jos se vähän virkistäisi. Eihän tässä nyt paljon kofeinia ole, mutta kuitenkin. Kuulemma tämä kestää jotain 2 tuntia 50 minuuttia. Kävin lueskelemassa vähän foorumeita ja... Ui! Mä luulen, että tossa oli joku äijä. Mitä siinä lukee? Thank you for visiting investors. Siellä on vielä special koolla tallella, kyllä. Pitäköhän täällä niinku kattoo jokainen hylly. No ei tarvikaan, kun tää näkyy jo. Tarvittava puteli. Just swallow the pills and leave the bottle? God. Se oli joku addikti. Onko siellä mitään? Anything? Nothing. Nää on varmaan niinku... moni vuosi sitten jo putsattu ihan tyhjäksi, että... tosi hyvä tuuri täytyy olla, jos meinaa täältä jotain löytää. Mutta aina on toivoa. Of course. Everything's picked clean. Jep. Onhan tämä ostari. Sori. Jos tuo edes kuului mikkiin tuohon yhteisö. Jännä, ettei kuitenkaan pattereita tarvitse kerätä tässä pelissä. Löytyykö mitään? Varmaan just se viimeinen juttu, minkä mä löydän. Ja sit sieltä tulee... se on just se viimeinen juttu, minkä mä löydän, mikä on tuolla jossain ihan nurkassa. Ja sitten just kun mä otan sen, niin sit sieltä tulee klikkeri tai joku muu... Sieni zombi mun kimppu. Tai alien kimppu.
Luet tämä apteekkari tuli hulluksi ja hyökkäsi kimppuun, niin löin häntä aika lujaa. Hän on tajuton. Lukitsin hänet viereiseen America Princess kauppaan. Olkaa kiltti ja auttakaa häntä. Yhdistelmä 35331. Miksi tämä viesti tulee tähän tolleen? Tuleeko tässä kaikki viestit sitten tolleen automaattisesti? Yhdistelmän viesti. Ennenhän just tuli eka ilmoitus, että hei, olet löytänyt, ja sitten piti erikseen täältä lukea. No en mä sitten tiedä. Kyllä toi nopeuttaa pelaamista ja näin, eespäin. Niin tuolla ei ollut mitään, kun täällä on mitään. Rikot sen ikkunan. Tai sitten me otetaan se avain. Siitä apteekkarilta. American Princess. Pixie Tech. Mikä? American Princess. Joo, tässä näin. Siinäkin on lukko. Ai niin jo. Aivan. Mut siellä on se apteekkari, jossa on vielä hengissä. Sitten on varmaan tullut zombi. What? Mitä hemmettiä? Tää! Ovi auki! Tää tapahtuu hirveetä! Okei. Okay. En mä tiedä, saako se apteekkari kaveri sen hengiltä. Eihän tänne nyt uskalla mennä. Tää on klikkeri tai joku. Ai niin joo. Ai niin joo, ei mitään. Unohdinkin, että tää on sen jälkeen, kun on käynyt ilmi, että... Eli onkin immuuni. Söpöä. Mä tiedän, näistä tulee aina jotenkin mieleen joku Dead Space. Kun niissä on tämmösiä seinillä kanssa. Tommosia ihmeellisiä kasoja joka puolella. Nukkekauppa. Onko pelottavampia juttuja kuin nuket? No on. Japanilaiset tytöt, joilla on... Ei nyt sillä lailla, mutta siis niinku... Siis nää tämmöset niinku kauhuleffois, missä on... Niinku, tiedättekö se kauna? Semmonen joku hiton tyyppi, jolla on mustat pitkät hiukset sen naama edessä. No on niinku kamottavin asia, mitä on. Just nimenomaan Fierissäkin on. Pitäis vissiin sekin joskus pelata läpi, kun... Jos vaan kiinnostais, mutta kun ei kiinnosta oikein paljon. Ei se ollut niin hyvä peli. Mutta ei keskitytä siihen. Eiks täällä olekaan? Siinä on... No on tuskin tää nyt tästä. Sen takaa tulee kohti kun... No. Oh, fuck. God damn it. Right. Key. Pharmacy. Let's do it. Pensikolla on tämä. Ei näköjään kaikki viestit tuu. Ne vaiku sepe. Hehe. Mitä? Muista minua kun olen poissa, kaipaa sinua, mutta en liikaa. Ei saa olla niinku overly attached girlfriend. No tämähän menikin ihan hyvin. Oh. No mistä sä tulit? Voikohan Eli tuollaisen stileetillä niirahasta? Mut en mä tiedä, voinhan mä hiipimelläkin vaan tässä mennä. Mennään hiipimellä. Mä kuitenkin toi menee tonne apteekkiin. Mitä varusteet mulla? Ei mitään. No hyvä. No joo, voit ottaa sen pyssyn pois. Ei sun sieltä tarvitse pitää kädessä koko aikaa. Jänskättää. Aha. No hyvä se meni. Ajattelin, että tuleeko se mun päällä. Ei sentäs. Hei, jee, jees.
Kyllä. No niin hyvä, päästiin siitäkin sitten. Pelituoli jotain kuiskalle, mutta ihan sama. Kaipa tässä voi juosta, mutta aini missä se oli, täällä päin. Hoplaa! Tieliskivi käteen ja menoks. Ehkä sun kattis eka kattoo, onks siellä ympärillä ketään zombeja? Tyhjä. Lääkintähelikopteri. Musta tuntuu, että sekin on putsattu. Naja. Naja. Joo, okei. Mut. Eikä se nyt mitään löytänyt. Tai no en mä tiedä, sehän vasta sai siitä Tomilta niitä lääkkeitä. Eli. Onko se nyt oikea reitti vai väärä reitti? Voisi ottaa kameran tuosta ja alkaa kuvailla. Vähän vlogailee tässä näin. Tai sitten ei. No onpa sokkelo kyllä. Se on vähän hajuvettä täältä. Täytyy sitä nyt nättinä olla. Vaikka onkin maailmanloppu. Terve! Tuli vissiin vähän kauan aikaa. Mikä? No sutures. Well, at least I can use. No hyvä. Löydettiin jotain. Mut ei sun tarvi pitää sitä kädessä. Tää. No siis, eikö sä oo niinku Elielle, eiku Joelille kuitenkin viemäs tätä, etkä itsellesi. Salongin muistilappu. Onpas pitkä. Luutnantti Larry Caulfield astui sankarillisesti tänään iltapäivällä. Kaatui! Luki herra. Olimme lentämässä takaisin karanteenialueelle, kun potilaamme muuttui. Se oli varmasti itiöiden aiheuttamaa, sillä emme huomanneet puremaa. Potilas rikkoi pidikkeensä ja hyökkäsi pilottimme upseri Sam Prendonin kimppuun. Vaikka helikopterimme pyöri hoidettavasti, luutnantti Caulfield taisteli tartunnan saavuttaa potilasta vastaan ja pelasti henkeämme. Törmäsimme Coloradon, Coloradossa ollaan, Coloradon taima-alueen ulkopuoliseen ostoskeskukseen. Sotamies Eugenie Ellis, upseri Caulfield ja minä olimme ainoat henkiin jääneet. Ei, mitä? Mitä mä saan alaspäin? Tossa. Heikin jäänet. Tartutettua vastaan taistellessa upseri Caulfield sai pureman niskaansa. Hän näytti meille pureman heti ja hyväksyi kohtalonsa. Toimin tartutusprotokollan mukaisesti ennen kuin luutnantti Caulfield muuttui tartunnan saaneeksi. Rauha hänen sielulleen, kapteeni Regan Francis, 4. jalkaväkidivisioona Denverin karanteenialue. Joo, mäkin muutun zombiksi täällä. Ai. Tein kuolema. Sori. Vettä silmissä. Ei vissiin pitäis juo samalla kun puhuu. Ihan vaan vinkkinä. En mä tuonne allas halua vielä mennä. Mä haluun, kun eihän sieltä pääse mitenkään takaisin. En mä ainakaan mitään tikkaa tähän, niin men... Mennään nyt eikä tsekkaa se kopteri sieltä. Tää on nyt vähän tämmöstä edestakaisin ravaamista tää mun pelailu, mutta... Mutta kun mä haluan tutkia kaiken mahdollisen. Vaikka mä kyllä tutkivan kaikki mahdollista, koska mä oon ihan varma, että mä missään jotain. Mistä hemmetistä mä tulin? Ei vitsi. Eksyn. Eikö mä täältä tullu? Hei! Päästäkää mut takas! Come on! Hei, katos. Räjähteitä. Ai! Kato. Voinko mä tehdä näistä mitään? En vielä. Joo, vedet silmissä kyllä ihan. Siis, mitä hemmetti? Tätäkö mä tulin? Ei, tää on se sama.
What the fuck? Siis... eksyykö... Ei, tästä mä tulin. Te muistatte, mä puhuin näistä hajuvesistä. Mä oon ihan sanota. Siis onko tää peli oikeesti sulkenut multa reitin? Tästä mä tulin. Mä tulin tästä. No okei. Okay. Ei sitten mennä helikopterille. Ei sitten mennä helikopterille, jos niin peli haluttu. Ei. En olisi halunnutkaan, niin. Aika halpamaista. Okei, okay, se olisi ollut ihan okei, okay, jos se olisi niinku oikeasti romahtanutkin jotain, olisi kuulunut ääntä, olisi näkynyt, että siellä romahtaa jotain. No mitä sä nyt tuomas siellä viittolle? Puhu, jos sulla on jotain asiaa, mä en ymmärrä viittomakieltä. Mitä? Niin, mutta sieltä olisi päässyt tonne. Tuolta ehkä. No mennään sitten hemmettialassa. Ja välivideo. Kiitos katsomisesta. Toivottavasti tykkäsitte. Nähkäämme ensi videossa, jonka voit katsoa.